Ei oo mennyt suu ihan alla, Ruubeni. Ikinä, kertaakaan. Lämäriin niukkaan ei oo. Ei oo osunut muuhun. Okay. Jos olisi kysymys ollut Viro, niin olisi ollut joo. Se on tomo! Mitä? Oletko sä sun tyttöystävän tossun alla? En ole. Tän on nyt pakko täristä. Tykkää jaksosta ja tilaa Liiga Läpimurto YouTube-kanava ja saat aina ensimmäisten joukossa tiedon uudesta jaksosta. Red Bull Läpimurtosarjan kolmannen kauden toiseksi viimeisessä jaksossa palataan Rauman Lukon ja Turun Palloseuran välisen finaalisarjan tapahtumiin. Ennen sitä TPS:n pelaajat pääsevät kertomaan totuuksia ja Topias Vileen vastaa katsoja kysymyksiin. No niin, se on Eemi Viro, morjesta täältä. Ja nyt on sellainen tilanne, että mulla on illalla jäänyt pari kysymystä tuonne hampaan väliin ja haluaisin niihin nyt vastauksen ja selvennyksen, niin käydään ne kysymykset nyt läpi. No niin, Ruben, onko sä valmis ensimmäisen kysymykseen? Ensimmäinen kysymys on tämmöinen. Näyttääkö Red Bull-kypärä hyvältä Juuson päässä? Näyttää. Tuliko mitään? Ei tullut. Eli se oli oikein. Hyvä. No niin, Juus, onko sä valmis sun ensimmäiseen? Joo. No niin. Onko Rubenin outfit hieno? Niin kuin käy hekkään, one by one. Painaanko mä tuolta puolelta? Jos Red Bull ei nyt dissaa. Cap. Mitä? Sheesh. Sä kai se olisit. Kyllä mä olisin sanonut valheeksi. Ruben, seuraava kysymys. Ootko omasta mielestä parempi pelaa golfia kuin Juuso? Olen. Noi, fakta. Se on rikki. Juuso. Joo. Step 2. Luuletko, että olet liigan paras U20 pelaaja? En. Nöyrä. Varmaan tämmöisiä. Mä veikkaan, tämän pitäis osua. Stop the cap. Joo, kato, juu. Mielinen. No niin, Ruben. Kolmonen. Uskotko, että Juuso voi voittaa U20 pistepörssiä? Yksi piste. Joo. Uskon. Nais, katsotaan. Tää. Kiitos. Kyllä mä uskon, bro. Oikeesti sydämestä mä uskon. Noniin, Juuso. Joo. Sun kolmas. Ootko ärsyttänyt Rubenin treenissä niin paljon, että olis tehnyt mieli tapella sen kanssa? Ai, onko Ruben ärsyttänyt mua? Mites päin tää meni? Niin, että onko Ruben ärsyttänyt sua niin paljon, että sulla olis tehnyt mieli tapella? Niin, että Ruben olis ärsyttänyt sua? Ei oo, Ruben ei oo. Ei oo mennyt suu ihan alla, Rubeni. Ei ikinä, Ruben. Kertaakaan. Lämäriin niukkaan ei oo. Ei oo osunut muuhun. Okay. Jos olisi kysymys ollut Viro, niin olisi ollut joo. Paska. Osu, please. Ja mun mielestä kerran alkukaudella kävi kuuman. Joo, mäkin on kyllä. No, kato nyt. Niin. Ei no, mitään. Niin. Stop the curb. Ei mun mielestä toi on kyllä valhe. Ruben. Ootko tehnyt jonkun jäynän Juusolle tai jollekin muulle, mistä et ole jäänyt kiinni? Kyllä mä oon.
muista kesällä kesäreeneissä. Mun mielestä valitan kerran jonkun juomapullon sun pakoputkeen. No niin, Juuso viimeinen. Helppo. No. Ainakin omasta mielestä. Onko Rubenilla hieno auto? On. No on se. Ei mitään. Kysytään, onko se me kysytään sulta jotain? Mm. No niin, nyt haastattelee Emil Viro. Saa meiltä pari kysymystä. Ensimmäinen kysymys. Oletko sä sun tyttöystävän tossun alla? En ole. Tän on nyt pakko täristä. Ei se valehtele. Kenen tää on? Sitä patterit tuntee. Jumalauta. Kysytään sit kaikilta. Lyö käsi siihen. Noniin. Lyö käsi sille. Noniin. No. Ruben, oletko omassa mielestä simp? En. No niin mä sanoin, no niin. Mä nyt päräilee tuon mun jäi. No kokeillaan silti. Okei, kokeillaan silti, no niin mä sanoin. Pärnää, oletko simp? En ole missään nimessä. Niin, se on niinku joka tää on niinku patterit väärinpäin tai jotain. No niin. Kuinka usein sun jutut lähtee laukalle? 10 kerrasta, niin 10 tai vähemmän. Lähtee usein laukalle. Enemmän. Joo. Tää pitäisi olla totta. Niin. Sen me kaikki tiedetään. Kyllä. Like you see. No niin, kiitos paljon tästä ja nyt mäkin pääsen tästä hyville yöunille tossa ja tempursänkyyn nukkumaan. Ja kiitos kaikille osallistuneille ja kaupallinen yhteistyö. Kiitos paljon. Kiitos. Tämä on Red Bull läpimurto lämäri. Toppari. Toppariksi. Kyllä mä sanon, että kesäsin toi satama. Matias Rääniä. Miro Heiski. No en mä tiedä, onko tässä mitään sopivaa tähän kameraan. Taitaa olla joku nohus varmaan. Ei oo mitään. Frisbeegolf. Pitää tarkistaa. Whenever, wherever, Shakira. Jos jonkun pienen värikynän tuohon heittää, niin mitäs täältä löytyy? Jokke Myrrä. Ilveksen valmentaja. Australia. 70 Flex ja P28-lapu. Varmaan joku 10 suunnille. Kyllä mä sanon ihan klassikko, että laittaa läpinäkyvää teippiä terään. Mä tiedän, onko se kellään hyvät, mutta paaritosakilla tulee kaikista levottomimmat. Nistipata. Joku burgeri. Panchovilla. Se on aika varma. Finaalisarjan kaksi ensimmäistä ottelua pelattiin Raumalla. Runkosarjan voittanut Lukko lähti finaaleihin selvänä ennakkosuosikkina. Avausottelun käsikirjoitus eteni selkeällä kaavalla. Lukko painosti, mutta TPS teki maalit.
Juuso Pärssinen väläytteli omaa pelinlukutaitoaan tarjoilemalla upean syötön Topias Haapasen viimeistelemään 2-0 johtomaaliin. Tämä jäi lopulta TPS 4-1 voittoon päättyneen kamppailun voittomaaliksi. Myös Mikael Pyyhtiä saalisti syöttöpisteen tekemällä vahvan esityön Lauri Pajuniemen taituroimaan neljänteen osumaan. Toisessa ottelussa Lukko tasoitti finaalisarjan 1-1 vakuuttavalla 4-0 voitolla. Voiton takuumiehinä toimivat 3 tehopisteen iltaa viettänyt Vili Saarijärvi ja nollapelin torjunut Lassi Lehtinen. 2 Raumalla pelattun ottelun jälkeen finaalisarja siirtyi Turkuun. Tasainen peli ratkesi lopullisesti vasta 3. erässä. 19-vuotiaan Arne Intosen kavennusmaali 9 sekuntia ennen päätössummeria jäi TPS:lle laihaksi lohduksi. Lukko voitti 3-1, joten Suomen mestaruus oli ensimmäistä kertaa katkolla 4. ottelussa. Lukko sai 4. finaaliin loistavan startin johtamalla peliä ensimmäisen 20 jälkeen 2-0. Toisen erän puolivälissä Josh Kestner käynnisti TPS:n kirin ja muutamaa minuuttia myöhemmin Aleksi Anttalainen tulitti turkulaisten tasoituksen Juuso Pärssisen voittaman hyökkäyspään aloituksen jälkeen. Tämän jälkeen Lukko iski toisessa erässä vielä 2 ja raumalaiset lähtivät 3. erään 2 maalin johdossa. TPS haki kavennusta ilman maalivahtia, mutta Lukko ratkaisi pelin iskemällä 2 maalia tyhjiin. Lukko vei 4. finaalin 6-2 ja voitti mestaruuden otteluvoitoin 3-1. Juhlat olivat valmiita alkamaan. Suomen mestaruus on Lukon seurahistorian 2. Raumalaisten pitkä, ikuisuudelta tuntunut odotus päättyi, sillä Lukon edellisestä mestaruudesta ehti kulua 58 vuotta. 2 voittomaalia kevään pudotuspeleissä tehnyt Mikko Petman oli mestaruuden ratkettua onnellinen mies. Ja uskomaton fiilis, sanat tosi hieno matka ja tosi rakka vuosi. Ei tässä oikein voi sanoa mitään, ja uskomaton fiilis. Varmaan juhlit aika pirun kova. Seuraavassa jaksossa Season Recap.